Tämä on Tampereen Karjala-seuran piste, esittelypiste. Tampereen Karjala-seura on 70 vuotta vanha. Vanhin Suomessa perustettu, sotien jälkeen perustettu Karjala-seura. Eli syksyllä täytimme 70 vuotta ja nyt meillä on meidän historiikkia myynnissä ja karjalaista keittokirjaa. Meillä on paljon toimintaa Karjala-seuran puitteissa. Kansa on, sanotaan, että jäsenistömme on aika vanhaa, että uusia jäseniä tarvittaisiin ja yritetään houkutella paljon mukaan.